isokokoinen luistelija. Karsinnan kakkonen, Miki Ando. Kolmois riitti yhdistelmä. Ilahduttava poikkeus näiden yhdistelmien joukossa, siis tuo ritti tuonne Lutzin perään. Se on ehdottomasti paljon vaikeampi kuin Karolin Kostnerin flippi tulppi. Siihen tuo vapaa-ajalan piikki ei tule tukemaan ponnistusvaihetta. Ja kolmois flippi askelista. Pitkälle lensi. Kovasta vauhdista. Pankaapa paremmaksi, Miki Ando Japani, vasta 16-vuotias.